Minä olen ainakin tippalinssissä välillä ihan, että ei pysty sillä lailla ammatillisesti viemään sitä ehkä läpi, vaan siinä ollaan ihan ihmisenä ihmiselle sitten. On semmoisia tilanteita, missä hoidetaan oikein tyylikkäästi ja rauhallisesti asiat läpi. Ja sitten on niitä tilanteita, missä mennään niin kuin tilanteeseen, jossa on jo siinä tullessa hirveästi tunnetta mukana, eli ollaan jossain sairaalalla tai jossain. Tässä työssä, kun ajetaan myös hyvin eri kuntoisia ihmisiä, hyvin eri ikäisiä ihmisiä, niin se on niin monipuolinen se tapaamisten kirjo. Tyypillinen työpäivähän on aika pitkälti ajamista. Saattaa olla ennakkotilauksia ja sitten sitä vapaampaa ajoa jonkun verran, mikä tulee sitten eri välitysjärjestelmien kautta sen lisäksi, että sitä ajetaan niitä Korsisaaren omia tilauksia. Tämähän on sillä lailla kiva työ, että tätä voi tehdä osa-aikaisena tai myös päätyönä. Se on hyvin omaa elämää sovitettavissa. Korsisaarella on ollut ihan mukava olla töissä sen takia, että mä oon saanut tehdä hommia ihan rauhassa omaa tahtia ja omalla tyylillä. Ihmiset auttaa toisiaan ja vaikka tässä nyt ajetaan yksinään yksittäistä autoa aina ties missä milloinkin, niin puhelimen päässä ollaan toisillemme. Et jos jotain kysyttävää tulee ja sitähän välillä tulee, välillä asiaa ja välillä asian vierestä, niin aina ollaan siellä tavoitettavissa. Korsisaarelle kannattaa hakea töihin, koska tämä työ on mukavaa ja tässä kyllä viihtyy.